Ilmaoperaatiokeskus kuulolla. Mahdollinen ohjusisku sieltä mereltä ja suuntautuu kohti Vieremaa ja Kuopiota. Tukeutumisupseerit, hälyttäkää tukikohdat ja konekalustot. Vittu, jos me jää ottaa sitä tietoa, jos me jää vittu oottamaan sitä tietoa, niin vittu anna se tiedon tulla, saatana. Hello, duoda. Tarkistanpa asian kirjurilta. Päivystäjä! Joo, täällä on vaan tehty jotakin kollaasikontenttia, kun Ymmärrän täydellisesti ite on ollut tuolla aamupa särpeekeetä vittu. Kyllä siihen teit sitä kaikista tärkeintä kollaasikontenttia äsken. Täällä on meillä on Niin, taisin tehdä kyllä. Tää oli kyllä vittu hyvä! Mikun kopeet. Vittu. Kässi iskee minun. Ai silleen seksuaalisesti vai niin? No, hyvin seksuaalisilla ohjuksilla koitti minua ottaa. Seksuaalissävytteisesti. Väkisin. Tuosti No aika falloksen muotoisilla projektiileilla minua Vittu vihu kässi tossa. Ihan mun edes. Niinpä onkin vittu. Huutista. Katsotaanpa vittu. Minä näy ketään. Tarvin lämääriä. Voi vittu. Okei. Sori. Tossa on vihu infi. Se on markkilla, käy tappaa se ja sitten mietitään. Käy tappaa se on elossa vielä. Kovana, mä tapaa se. Ja missä se on? Me eteenpäin, se makaa siinä ilman kitti. Kovana MVP. Kiitos. Se makas sen miinan päällä nimittäin. Joo, se yritti peitata meidät ajaan siihen näköjään. Joo. Oi vitsi, tuleeks meloni meidät tänne? roadkillaamaan. Kuuluu vaunu. Markkerilla aika lailla. Ei vittu! Ei nyt helvetti voi samaan ajan ampua 2 kertaa samaan kohtaan vittu. Ei jumalauta. En mä sano mitään. Oi vitun paslapsi, saatana. Siis se on oma suori vieressä. Me otetaan... Vittu nyt kävi näin. Me otetaan Futekin kanssa tuo toinen tankki nyt tästä hyvästä, niin... Tossa olisi toinen rekka Jasen Nortti. Pemari tulossa. Vittu mitkä maksamakrapsikkoosta. Onko sillä maksamakkara lasti? Ai vittu. Maksa. Kuulitko Assi, miten minä itse vedän sitä? Maksaa vai? Paahtoleivän päälle vaan ja se on siinä. Niin, Vauva suu. niin siis paahtoleivän päälle vetäiset maksamakkaraa. Niin. Siinä se Niin on. teen minäkin. Helvetin No niin. hyvä. Se Mä oon pitääkin sanonut maksaa Pohjalla. suoraan tuubista. Pohjalaa sitä vittu. Kyllä täällä on vähän kainuulaa sitten kun vähän maksamakkaraa työnnetään joka paikkaan. Paitsi sinne emänän perseeseen. Et oo ikinä työtä maksamakkaraa emänän perseeseen. Ostihan mä sanoin, että sitä ei sinne työnnetä. Semmonen vauvasilmä, kun oikeasta pikku maksamakkaraa emänän perseeseen. Ei kun nimenomaan kun mä sanoin, että sitä työnnetään sinne vaan paahtoleipää. Ei sinne emänän perseeseen, mutta voikka sitäkin kokeilla. Emäntä ei välttämättä tykkää. Tai mistä vituusta minä tiedän, vaikka se tykkäisikin. Ootko kysynyt? Oota, kun mä työnnän sulle vähän tästä näin. Pötkylöi se. Ite tarjolle aina tulee, tuo toimii niinku esileikkinä. Tästä tulee löineen. Anteeksi rakkaani, haluaisit kokeilla jotain kinkiä. Tästä näin kuulkaa Sammu ihan justiin vittu. Onko sulla herkkumaksamakkaraa siellä? Jos ei oo, niin ei muuten tipu. No, on, Multa tipu. on herkku paikka ainakin. Jos ei oo kunnon maksamakkaraa, niin ei helvetti tapahdu mitään. Mikä on paras maksamakkaramerkki? HK herkkumaksamakkara.
Tuli kun No niin. maksamakkarakaupan hyllyltä. Seuraava mongol-kollasin nimi on joku vitun maksamakkara. Keittiön pöydältä löytyy maksamakkaroiden palasia myös. Ne kun yhdistettiin, tuli kokonainen maksamakkara. Kyllä. Missä sä oot Smoikkinen ollut viimeiset 4,5 vuotta? Hullujen huoneella. No ei kun työelämässä. Vieläkö se Smoikkeli vai saat niitä kattoja vai? Kattoja? Minä mihinkään kattoihin ole koskenut pitkä aika. Mä asennan liukuovia ikkunoita. Liukuvoiteita? No ei kun liukuovia. Liukuvoiteita. Asennatko nää liukuvoiteita? Vittu liukuvoiden asentaja. Sehän tuo ammatti oisikin. Käy toisten emäniltä. Onko tämä nyt hyvä vai huono? Onko hyvässä rasvassa? Onko tässä liikaa kitkaa vai liian vähän kitkaa? Voi vittu! Joo, minä alan liukuvoiden asentajaksi. Käy toisten emäänillä, että onko tämä nyt hyvä vai huono? Onko tämä ihan paska? Tää vittu. Liukuvoiden asentaja. Liukuvoiden asentaja. Ohoi. Ei saatana, tuli jo tippa silmäkuolla kun nörtti. Jyppä, se oli näitä Osprey. Se kuoli jo. Se kuoli jo. Kuoli saatana. Ja tässä on siinä 2,5. Joo, irti vaan. Takas. Takas masentumaan. Mitä Takaisin huudetaan? laulamaan. Perääntykää! Taakse poistuu. Metsänhoito! Panteri! Kuinka humalassa olet? Ei. Kovileva ei olisi, ettei. 10 minuuttia sitten jätkä sanoo, että on vähän aikaa afkissa, tulee takaisin, välittömästi ampuu omaa arbalkin paskaksi. Mitä siis on viinahuika sä otit siellä? Mitä oli siinä, mitä joi? Miku, me ei lähde selittää tuota asiaa yhtään enempää. Innossaan huutaa Se näytti Panterilta vittu. Rakas. Tehtiin Ei mitä vittu, piti. ei vittu. Team Ei, Kiva Miku nyt sit Rautmaa johdataan poissa jo. Että... Kuka siitä puolustaa tätä pohjaspuolta? No, mä ajattelin kyllä lähteä kyllä nyt. No etkä lähde. Siellä saat korvata tän vittu. Tää patsit 2 panteria. No vittu kun tää Vievdista se on mitä on, niin kaikki näyttää siltä viholliselta saatana. Omien taso on mikä on. Mikujen taso on mikä. Hola, commander. Hola, Tibe. Eres un We went there and we killed enemy. Si. We killed friendly tiger. Panteri. Kanssa raivostumaan jäi omia jirsiäs. Aivan se. Panteri. Sorry, Horde was Me too käy strong this useamman. time. Voi vittu. Ai. Kasi kääntyy, tulee nytkin kun nappaat AP:lle sitä keulaa, kun se tulee tuolta suunnasta 15.
Tule! Tippu, komia. Nyt oli komia. Mikä putos? Jaskalle semmonen kollektiivinen toime koko klaanin puolesta, että sit kun käytät Tessua, niin älä puhu Tessuun kaikkea. Ja sit kun käytät Mumbleen, älä puhu Mumbleen kaikkea. Vittu Vittu siinähän ui siinä joessa, kuuntele pohjoiseen vittu. Missä ui? Mä en Vittu näe. kato pohjoiseen sitä vittu jokea. Mä katon pohjoiseen, en näe vihollista. Vittu. Peninsulan southeasti kärjessä infiä. Mä käyn raidassa fobi sieltä takaa toivottavasti. Loppuu se niitten spoonailu. Raider. Roadman. Roadmanin menossa. Vittu mikä siinä. Aika hieno oli muuten. Oli aika hieno. Pitäisikö tehdä tovifobi alku? Aamen. Tovi olkoon teidän kanssanne. Aamen. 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 What? Shut up. Siunaa meitä, Isä Kovanaama. Rukoilkaamme. Sinä, joka olet pelituolissasi. Sillä Herramme Kovanaama sanoi, tulkaa, sillä me olemme jo täällä. Heräsin päikkäriltä. Ai te olettekin jo siellä. Nousi 3. päivänä kuolleista. Koomasta. Astui ylös servulle. Antoi bännit pelaajille. Sikkisi pyhästä laagerista. Astui alas Tuonelaan. Kyllä, sinne, oot mä köyttä. Ne ratsaa Ihan siinä sama, vittu nyt. suoraan vaan päin. Mä hypäsin raidan yli muuten just. Ne ratsaa tuossa vasemmalla nyt täysin päälle. Pelin paras latti. Arjua, jes. Yes. Tiedän, saavon mun vain taivaisiin. Sinun lähtösi jälkeen ollut on niin vaikeaa. Vittu vaikea koirilla puskien rapistellaan. Seuralaisia riittänyt on, muuten tappoja saa. Älä ammu sit tarpalle. Hei, sit niinku ihan minimi toi radio. Me ei kuule yhtään mitään. Nyt hiljaa, kaverit. No niin, hiljaa ja peukalo pysyy. Kenen Lakus on siellä ihan höpöttelemässä. Eikä ota Lakukselle yhtään. Meidän täytyy täällä vaan kuiski, mut toiset saa täällä huutavat mille haluu. No se on just näin, jumalauta, me en ymmärrä tätä. Vittu perkele. Mä lakkaa se. Mitä se on? Mitä se on? Mitä se on? Onko se vääriä turpaan? Onko se tää? Onko se tää meidän operida? Kuinka sä sanoo? Vittu, nyt tulee turpaa. Nyt tulee turpaa. Mitä sä? Poterossa. Kommanderus Poterossa. Tää on meidän komentaja. Vittu turpaa silloin. Katsoin väärä äijä. Saatana kämpit takas asennon. Hyvä yritys. Se oli kikäisemmä johtaja. No ei nyt voi laittaa pommin, mä tuon ja... Pommi alas. Joo, omotas. Hyvin johdettu, Jaska. Kiitos. Tästä saatte kunnian mitalin. Check behind guys, check behind. Look at Can I revive you? Se voi olla viholla. Kato, se pystyy puhumaan meille. Pystyy vai? Joo. Eikä. Mä modifioi tätä servua. Yes, Voi jumalauta. yes. Missä päin? Onks ne tuolla Eastis päin?
Welcome to Mongol Community, vittu. Mä haen se Jeevin tuolta, saatko tuhottua loput paskeet? On kyllä hyvä. Hei, rekkat kuuluu jossain. Tuleeko tie pitkin rekka? Ja Miku siihen tielle vähäksi aikaa, jos se rekka tulee. Mä näen. Joo, sä oot... Tästä mulla on. Joo, menee Northwestiin. Mä heitän granaatin kohta, se juttu Joo, siihen. se jumittu siihen. Lähtee. Joo, hei, se pudotti kreitit siihen. Joo, mies ulos, sieltä juoksee uskomeet. Okei. Joo. Mielestäni sieltä hyppäsi yksi jäbä. Mä ammun sen kohta. No ammun sen nyt sit, jos tarvii. Ammu kiväärillä vaan. Uutis. Ampukaa kiväärillä sitä. Oi vittu, mä otan sulle ihan vieressä. Vittu, jos mä olisin tiimipelaaja niinku noin, niin mulla ei olisi sitä vitun 50 tappaa, jos mä keskittyisin tohon vitun paskan jauhamiseen, saatana. Nyt kävi näin. Ai, älä mua ammu! No mulla on medikki siinä, mulla on medikki. No vittu kun mun Mut ammuttiin. Sote ja yksin. Joo. Meloni, sori. Joo. Lataa se pääase, se olikin. Lataa se. Joo. Mä otan sut kohti ylös. Se oli vihollisen puoliauto tarkkaan poja tuolla Northeast 60. Mä menen parataan Mikuun, kun sä kuolit just. Joo. Men deadediksi. Joo. No ei. Ei jumala! Siis toi lokali on nyt kato, ihan varmaan kuuli meidän lokali. Siis Ai siis niin, toi joo, on, niin muuten. toi on niin vitun typerä juttu. Oikeesti, vittu. Joo, enpäs tajunnut kato edes. Joo, mäkin vasta niinku tajusin siinä vaiheessa, kun se nuotti oli jo niinku räjähtänyt maissa. Voi vittu, että puhuttiin lokalista. Siis toi koko local voipin pointti menee tässä koko vitun pelissä. Tää. Mä olin koko ajan vanha arvi, kun mä olin näkevinä, että joku tuli rekasta ulos, kun mä näin Joo. pilauksenkin, niin mä ammuin heti. Joo, ei jättänyt varmoa. Jumala armahtaa, Jaska ei. Mesön tylhybäärin, mesi tylhybäärin. En kyllä vittu. Mesi tylhybäärin. Ei vittu. Sano vaan jos kuulet mitä tästä on tää perus sihinä, niin tää peittää aika paljon. Juheko tulee. Suunta. Mutakursissa on. Joo, ohjusta menee. Tippuu. Millä työ ammuitte se alas? Niin. Olipa vaikee taas. Vihollistiimillä silti kuuluu se. Ei olla niitten lähellä. Ei olla niitä lähellä. Siinä oli mutta Vihu ajoneuvo! Vihu ajoneuvo vestissä! Auto meni oikein. Vihu ajoneuvo vestissä! Vihu rokettekin saatana meni Alfa 6. Tätä on kyllä Tää on niinku niin sekavaa. Ai. Tyytyväisyyttä. Siinä on se joka paikassa. Vihu toinen rekka! Pitäisikö me jättää teet johonkin tähän toiseen paikkaan? Oho, ei täällä oo toista paikkaa! Ajaa takaisin. Aja takaisin siihen, ajetaan niitä päältä! No, siellä on Melani ottamassa puutakea. Vihu rekka! Niin jo. Lipas! Ai! Aja! Ai, mun olkapää! Jalkautu tässä. Jalkaudutaan! Mä teen tänne Hideota. Tiputa kitti. Joo, me tuun kaivamaan. Tää muuten muostautuu hyvin tää laatikon viereen. Oma tekniikka.
Vittu kaadui. Täällä on vihu. I'm Wolverine, civilian. attack markerilla, southwestiin. Tässä tulee vaan vihu vasta! Väitin raati! Nice. You fucking Eat that. Kaadoin yhden tähän markille. This motherfucker. The Mongols retard. Mä... Irtaudu. Tunnustaa meloni. Mutta mulla on kohta täällä semmoset miinahommat, että jos ei kohta tuu teamkillejä, niin on se kumma. No niin, sieltä tuli ekaa heti. Voi vittu. Katoin karttaakin vittu sopivasti, jätkä juoksee vaan. Move back. Don't push up. Siellä on vihu kätköllä. Vittu kun ei tiennyt ketä siellä, mä sain yhden tapettua, no niin, se kätkö meni. Joo, voi vittu. We are Finnish, but you have to talk Finnish, Dr. Wang. Hopo. Ketä mun pitää lipattaa, jos No lakkia päässä? komentaja täytyy... Supersota kenraani. Lepo! Sento! Lepo! Sento! Kurwa! Lepo! Навожу лазер на цель! Herra komentaja, ilmoitan ryhmävahvuuden 8. Ilmoitti. Ekkomarkkeri täys skuodi. Joo, tai oikeastaan Golf 12. Sikisi pyhästä laakerista. Istuu massiivinen oikealla puolella. Hyvin noi kyllä muistaa nämä rukoukset. Tuomitseva kaikkia pelaavia ja afgaanajia. Anna meidän jokapäiväinen laakeri. Sillä sinulla on kaani, valta ja mongoli discordi. Ja mongoli tagit ja kunnia. Anna meille meidän jokapäiväinen laakeri, niin kuin mekin annamme niille, joille tuotti ei ole vielä tulleet tilille. Meitä vastaan rikkoneet. Joille Kela on lähettänyt rahaa. Joiden tuet ovat saapuneet tilille. Nyt tekee kaikki leivonnaisia ja makaronilaatikoita tollaista. Ei vittu Miku, sä oot kyllä rakas musukka. Juuttuko puuhun se auto? Oho! Mitäs siellä on tapahtunut? No, tää oli ihan riittävän pitkällä muutenkin. No joo, ei tätä olisi pitemmälle kantsinut kafiin. Joo ei. Mä menin tätä mäkeä ylös ja sitten keikahti. Tuohan flippaa helposti toi passi. Niin no. Joo. Flipattavin koko pelissä. En mä tiedä, Sherman tankki on vähän sama. Sit sulla on joku vitu G-Wagen ja Humve, mitä ei edes voi flipata, vaikka yrittäis. Joo, tarvis yhden infisquadin ympärille tappaa ne kaikki vitun latit. Vaihoitteko servua? Ei. Ei vaihdettu, me ollaan täällä. Squadi auki. Sä vaat olla kova naamalla. Pump station. Missä auto? No ne meni joo. Ja tuplana Discord, no niin. Anteeksi. Olen pahoillani. Nyt voisin sanoa, että tämä menee K-Massiven Excel-taulukkoon, meni vituiksi. Vituiksi, kyllä. Nimenomaan pyysi siirtämään päivämäärää tätä varten. Vittu
vittuu. Tällä päivämäärällä. Toivon, Tästä etten oikealle. vaihda Tästä oikealle päivämäärää sisään. enempää. Juostaan pojat. Meloni. Mars. Voi vittu. Olisit liittynyt kuljuun, niin. Siellä on se mekanisoitu joukko ennen menee. Niin, täällä vittu peissistä. Delta ykkös. Hyvä apsi. Mä oon aika varma siitä, että Jaska ajaa tällä hetkellä Pemariin, koska Miku olisi poiminut meidän. Ei aja. Mitä vittua Miku? Vitun petturi. Sain ohjeet, että russi tänne, niin russasin. Russi tänne, niin russi silloin. Eka sanotaan, että olispa Infi, mikä suojelisi tätä Pemaria, ja sit jätetään Infi tän ruikuttaa tää vittu peissiin. Vittu vielä toivon, että ne lattii No niin sitä mäkin toivon. Täällä on vihollista ampua. Oisko jossain Mitä haju niistä tuli? Pohjoinen tai Nortti? Pohjoinen tai Nortti. Niin. Pohjoinen tai Nortti. Kumpaa se? Mietipä sitä. Minua ampuu. Heitti savu tuohon. Mä menen ampuu uudestaan sitä savulla. Ota, mä pistän nauhoituksen päälle. Toistatko mitä sanoit? Mä savun läpi sitä. Jos mennä savulle laittaa C4. Miten tyyskä se, jos mä laitan C4 tähän ulkopuolelle? Sääkö? Älä vielä, mä ammuin. Joo. Sinne Tuhoutu. Joo. Savun läpi. Roger. Ei voi ampua savujen läpi erässä. Roger that. Mitä? Mitä helvettiä tee? Mitä? Sano, että APC in airplane minus. Onpahan Niko vähän kireänä. Tuleeko joku muu ampua tähän apsiin? Uutista. Tuli bändit. Trollu. Missä kova naama? Laskuvarjot vai? Ei oo. Tää just. Onko väliä ottaako Altti vai Stanu Joku iso latiin? voisi ottaa se köyden, niin päästään kiipeä tonne Stanussa on kiikari. Se alalta. Mutta ei oo eroa siinä itse tärkeimmässä aseessa. Ei. Screw you. On tulosta valmiin. Sorry, not sorry. Minne mennään? Vittu meni jo. Castlevania jo. Ai ja, vittu spawnasin maini. No, on Logirkan. Joo, sama. Ne voi syödä pannariin. Mihin mennään? Oliko se tää mainis vielä tapsa? Loppujen lopuksi 3 ukkoa spawnat. Käskyn anto. Ei oltu käskyä muodossa vittu. Jaska, meidän Breacherista vähän yllättä ei oo täällä. Kopterit No, tää lähtee pihalla. Yksi pääsi sisälle. Ei vittu. Mongolian maskotti. Juu, päiväpiristäjä. Pitkän aikaa ei vitu hiljasta, et yhtäkin vaan Vitun seniili lähti menee. Pitää tehdä MP3 tosta. Mongol Kollasin thumbnailissa on kissa sitten. Manuaalipommi tohon noin. Mitä se on? Infi. Infi squadi täys. Tarkemmin, me voit laittaa raketteja siihen. Tohon vaan tohon mettään. Mitä siinä on? Kuvaile. Infantry vittu ampui minut. Mitä Täysi siinä squadi. on? Tie. Ja metää molemmin puoli. Kumman puolella metsää? Sautti Tiellä. Hui saatana! Vittu, jos me jää ottaa sitä tietoa, jos me jää vittu oottamaan sitä tietoa, niin vittu anna se tiedon tulla, saatana. Vittu oikeesti. Vittu, me kysyn mitä siellä on, niin mitä siinä on, vittu infi,
Missä se siinä on? Vittu ihan oikeesti. Rakekuitit lähti välittömässä. Joloni leukaa! Mic check, mic check. Niin ollaan hiljaa tässä alussa sitten. Noniin, turpa kiinni. Joo, mutta tässähän voi puhua vielä. Koko tiimi kuulee. Saatana. Kuulee vain ne, ketkä ei ole spavra. Ai niin joo, kun täällä kuulee meidän oma tiimikin. Reet. Poplenin kuulee. Oi vittu. Oiroplan. Poplenin ja... Jos mie jään odottamaan sitä tietoa, niin vittu anna sen tiedon tulla, saatana. Okei. Jees. Tuossa kun kopteri lentää ja tuhoutuu tuossa arviolta Charlie 8. Oiroplan. Krässää kohta. Ai ne ampuu jo meitä. No niin. Kiitti peleistä. Kiitti peleistä. Oliks tää se GG? Oliko tää GG? Nice. Oisko vaan Mongol quit? Oh, nice. Mikä teidät tappo? Latti. Latti! Täyskuodi. Mikä vitun latti tohon kerkeen? Ei siellä oli täyskuodi odottamassa, rupesi Lennettiin sinne. ampuu meitä koneekivääreillä. En mä tiedä miksi se piti sitten ländetä siihen, kun kuulee, että meitä ammutaan. No joo. No joo. Hiljaa. Siltä kuulevasta liikaa uudelleen. Tarjoilut on niukkaa kanssa höylähin. Vanhus kiittää, mutta jälkeen aamenen. Juodaan viinaa, tullaan viisaammiksi näin. Juodaan viinaa, on todellisuus viinaa hetkittäin. Näin, selvempäin. Tarviiko? No. Tässä on vihollista mun päällä. Voit sä hiilot, jos sä haluat. Vittu, puukotaanko vittu? No anna meille. Se on vittu tapais. Vittu tapais. Iso kielimies. Onko siellä oikeesti Miku vai eikö siellä On. Täällä on oikeesti monta asioita. Se on junnut niin paljon, että se näkyy. Miku huomasi komentaa, että siellä on infiä vai ei? Siis ei tänne mitään markkeja tarvitse laittaa. Vittu, että se on päitynyt. Täällä on koko full squad, mutta ei tarvitse pistää Mä yhtä tapan markkeria. ne kaikki, ei tarvitse mitään markkeria laittaa. Joo, me kerro komentajalle. Ollaanpa me hyvässä avorimissa. Siitä heilutellen olen viitattanut tieni. Se toimii joka kerta, vaikka onkin kovin pieni. Sitä villisti 5 tahdissa piitiin, ei muna tämä ole minkä tavallinen, silti se on rytmimuna. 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 On se rytmimuna. Dun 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 dun. On se peli aikamoinen. Ei se tarvi vastusta. Vaikka olen valkoinen, mumunani on musta. Dun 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 Mun munani ei mikä muu käytämästä estää. Vittu on kyllä kurja mappi, mä ymmärrän missä kuka valitsi tän vittu CNC-kartaksi. Se on aina valmis, joten tarvii edes pestää. Tää on kyllä. Valhetta on kyllä tosi toimintaa se kestää. Joku haluaa, että me hävitään tää peli, kun ne valitti ton Transsquadin kanssa. Nyt sisäistää. Emme sitä vaan tää vievdistance tässä 300 metriä. Ja kun munani huolella, se apunani on joka puolella, se on rytmimuna. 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 Pelissä on 70 mappia, valitaan tää. Missä se apsi oli? No tuolla lännessä. Juliet 13 G3. Joo, Oli Marker Lane. GG! Voitto! GG. No niin. Hyvä pojas. Hyvä pojas. GG. Good game. We have a chat on everybody or just our team? Fucking hell, on the last minute found that full squad surrendering on the Vato side. Just ran them down.
Joo. Tuhottu. Ei, truck destroyed. Onks ladattu? Vittu tolla, kuka tuossa Antiain Uralissa on, niin saatana häkit vittu. Riskillä vai? Saako squadi auki? Tuli perseeseen aja pois kipinöjä. Nyt johonkin vittu suojaa tai jotain. Me taputtiin perseeseen jolla RPGllä. Se oli RPG. Aja vasemmalle, mennään kartan reunaan. Me tullaan samaan paikkaan tuolla. Hei, muka. Muuten hyvä riski, mutta nää adminit ei osaa lukea tällä serverillä. Tää. They would be very mad if they could read. Mut kivitettiin paskaksi. Jäin vaan maahan makaamaan hakattavaksi. Vittu, montako kertaa sitä tarvii ottaa? We redo both. Kuinka vitun vammainen voi olla? Saa kyllä most vammainen palkinnon toi. Tuo on kuin vitu Hajal Istaljevskin lapsi varmaan. Ja sit tulee warningia. Sorry again. Tule sä teen bännit. I am a senior admin here and I will fucking ban you Saitko? like that. Mitä sä sait? Mainostin sen toista serveriä. No tank. There is my friend casualty. BRDM. Hosni. We switch so we can carry you this round. Okay, sounds good. Vittu Hosni. Why do you allow Hosni play here? He is advertising with his nickname. Fuck that. Disgusting. Yes. Mä huutelen tästä nuolia ja mennään kämppiin niitä, kun ne tulee siihen risteykseen. Jep. Heillä mä yritän tehdä rallityöstä lause. Mä en oo ihan varma. Ei niin, ole tyrpeä. Otan mettään. Joo, tuo. Otan 7 kampeen. Mä vielä lähden Markille. Okei. Parempi risteys. Vielä parempi risteys. Kaksi rekkaa! Hyvä. Älä vaan yli. Eessä pihu. Eessä pihu. Kuka on konekkiveri? Lataa. Tottakai. Mä kuol. Lataa. Mua ammutaan. Lähetä granaati. Pidä pää matala. Joo. Pää matalaksi siinä. Ei ku kuka. Huutista. Me ei oltais saatu edes mennä tonne. Ei varmaan muuta.
Oli teeka lippu. Onko? Oo. Oho. Sori, että. Mä lähden pois täältä, katsotaan päästä joku koirat perästi. Toivo kuumottelu. Ei, mitään ei tunnusteta ennen kuin syytetään saatana. Niin, ei oo tullut mitään meitä vastaan, niin ollaan hiljaa vaan. Ei, ne kattoo trackerista, kuka vittu saatana hyökkääs. Sitten kattoo, mitä ei myönnetä ennen kuin kuulustellaan vastaan. Kova, can you say that? Oikein vihu. 50 metriä itä. Se haittaa. Four.